Tervehdys! Se on Vesinainen tässä, kuin Liisa ihmemaassa. Olen työreissulla Singaporessa. Singapore on Kaakkois-Aasian business- ja finanssikeskus, futuristinen kuin mikä. Ja se on rankattu yhdeksi maailman parhaimmaksi startup-kaupungiksi. Mutta mitä ihmettä Vesinaisilla on tekemistä startuppien kanssa? Olen menossa tapaamaan Sami Jääskeläistä. Hän työskentelee Nordic Innovation Houseissa, joka on pohjoismaisten yritysten ja startuppien verkosto täällä Singaporessa. Singaporea pidetään yrityksille väylänä Kaakkois-Aasian kehittyville ja kasvaville markkinoille, kuten Indonesiaan. Keskustelemme Samin kanssa Scopeasian markkinapalvelusta. Suomalaisilla näyttää olevan pieni ongelma sen suhteen. Nimittäin puolet Aasiaan lähteneistä suomalaisyrityksistä ei tehnyt minkäänlaista markkinatutkimusta. Ja valtaosa markkinaongelmista onkin seurausta siitä. Kilpailijamme muissa korkean teknologian maissa, Japanissa, USAssa, Saksassa, Ruotsissa, tekevät lähes poikkeuksetta markkinatutkimuksen. Ne eivät jätä kiveäkään kääntämättä. Mitkä on pohjoismaiselle yritykselle ensiaskeleet, jos tähyilee tänne Kaakkois-Aasian markkinaan? Joo. Kyllä mä sanoisin, että aika tärkeää on tulla käymään täällä. Eli oikeasti tulee käymään täällä ja ottaa ymmärtää sitten, että mitä täällä markkinoilla tapahtuu, miten täällä toimitaan, kuinka turvallinen paikka Singapore on, kuinka siistiä täällä on, että englanti toimii virallisena kielenä ja sillä on helppo asioida ja tehdä bisnestä myöskin ja näin päin pois. Ja totta kai se on sitten osa sitä sun market-tutkimusta. Market Entry-tutkimusta, eli aletaan käymään niitä keskusteluja sitten paikallisten mahdollisten bisneskumppaneiden kanssa, tutustaa vähän mikä on tämä landscape yleisesti ja aletaan tapaamaan potentiaalisia investoreita ehkä ja muuta, mutta kyllä se käynti täällä on, mitä me ollaan opittu, niin aika kriittinen ja tärkeä, eli sitten ymmärretään, miten tämä koko markkina toimii. No nyt mennään Vesinaisen reviirille. Singapore on Kaakkois-Aasian maista ainut maa, jonka hanavettä voi juoda. Nyt testataan, miltä se maistuu. Ei ole hääppöstä, mutta tärkeintä, että sitä voi turvallisesti juoda. Ei tarvii pullovesiä käyttää.